kiinnostaako halvat PC-pelit, PSN ja Xbox-koodit? No siinä tapauksessa G2A on paikka sinulle. Linkki löytyy videon kuvauksesta, ja kun käytät koodia Jallu, niin saat 3% alennusta. No niin, tervetuloa taas kaikille, se on Mr. Jallu taas täällä, ja tänään on taas sitten aika käydä vähän läpi näitä minun top 5 joukkueita, mitä minä olen nyt käyttänyt tuossa FIFA 15 Ultimate Teamissä. Ja tällä kertaa onkin sitten vuorossa siellä 4 oleva joukkue, ja pidemmittä puhetta, eiköhän mennä nyt kahtomaan tämän joukkue, eli se joukkuehan näyttää sitten tältä. Eli kuten sitä huomaa, niin aika paljon erilaisia värejä on nyt kyllä tässä joukkueessa. Siellä on 2 Inform-pelaajaa, sitten on 2 Team of the Season-pelaajaa, sitten on 1 Footies-pelaaja ja sitten on myöskin vielä Team of the Year Iniesta. Eli meidän takana vähän selitä just näistä pelaajista, että mitkä oli niinku silleen omat kokemukset tästä kyseisestä joukkueesta ja sitten erityisesti niinku näistä pelaajista. Eli maalivahtina meillä on siellä Inform Handanovic, erittäin hyvä maalivahti Serie A:sta. Veikkaisin, että kun en ole päässyt vielä kokeilemaan Team of the Season Buffonia ja en varmaan ehkä niinku tulekaan kokeilemaan sitä, niin Handanovic on kyllä ehdottomasti aivan älyttömän hyvä maalivahti. 6'4", eli aika pitkä maalivahti vielä kaikille lisäksi. Sitten nuo statsitkin on aika hyvät. 88 reflexit, 88 tuo diving, ja sitten vielä 85 handling ja 87 positioning. Eli todella hyvästä maalivahdista on nyt kyse. Sitten mennään näihin keskuspakkeihin, ja nämä on kyllä nämä on semmosia tiilimuureja kyllä tällä puolustuksessa. Näitten ohi ei kyllä ihan helposti pääse. Ja minähän tällä joukkueella hirveästi kyllä maaleja ei tullut ainakaan mitenkään se pitäisi sanoa. Minulle ei tehty niitä maaleja hirveästi, koska tää puolustuslinja on niin vankka. Siellä on ensinnäkin siellä on Jordi Alba on tällä vasemmalla puolella, erittäin nopea. 92 pace on kuitenkin jätkällä erittäin nopea vasen pakki, ja siis 81 dribbling, 78 defending ja 76 physical. Ja siis tää on yllättävää Jordi Albassa, että se pystyy kyllä työntämään todella vahvoja pelaajia pois pallosta, ja tuo nopeuskin auttaa sitten siinä aika paljon. Sitten on nämä kaksi keskuspakkia, Bonucci ja sitten Chiellini, ja siis nämä on no se aloitetaan vaikka Leonardo Bonuccista, 6'3", 77 pace, 75 dribbling ja 77 passing, ja ei myöskään kannata unohtaa 93 defending ja 90 physical. Siis aivan loistava pelaaja. Siis niinku tää osaa myöskin antaa aika yllättävän hyviä syöttöjä. Että niinku semmosia aika tarkkoja, niinku jos on vaikka jotain purkutilanteita, niin tää pystyy niinku hyvin sieltä niinku tavallaan boksin sisältä pystyy vetämään sen pallon sinne niinku jonnekin keskikentälle niin ja aika tarkasti vielä omalle pelaajalle. Sitten on herra Chiellini tässä. 6'1", eli semmonen reilu 285 senttiä veikkaisin. Ja siis 83 pace, 95 defending ja 96 physical. Tää on kyllä semmonen tiilimuuri tämä jätkä, että siis harva pääsee tästä jätkästä ohi. Se on niinku tuo 83 pace on niinku puolustajalle on itsessään niinku aika kova suoritus, mutta sit kun siihen laitetaan vielä tuo 95 defending ja 96 physical, niin siinä on todellakin siinä aikamoinen mörssäri kyseessä. Sitten on herra Danilo, ja Danilo on nyt ainoa pelaaja tästä joukkueesta, jonka minä olen joutunut ostamaan, koska minä en vaan yksinkertaisesti, minä en saanut häntä paketista silloin, kun hän oli vielä pelastolla FC Portossa. Mutta kuitenkin 82 pace, 78 dribbling, 78 defending, 79 physical, 77 passing ja 75 shooting. Eli kokonaisuutena siis tämä pelaaja on erittäin hyvä, koska niin kuin sen huonoin statsi on 75. Ja se on mun mielestä se on aika älyttömän hyvä suoritus. Tää on vielä niinku sille aika suhtkot nuori kaveri, että onks tää 25 tää taitaa olla. Joo, 25 vuotta taitaa tulla täyteen. Ja sitten kuitenkin vielä niinku tommonen reilu 180, veikkaisin että 182 senttiä on jätkä pitkä. Niin todella niinku monipuolinen oikea pakki on kyseessä. Sitten mennään tähän keskikenttään niinku. No, monet teistä nyt varmasti niinku tietää, että Iniesta on erittäin hyvä pelaaja. Ja niin se kyllä onkin siis. Pitää nyt sanoa 81 pace, 96 dribbling ja 97 passing. Aivan loistavaa. Ja sitten kun laitetaan siihen vielä 4 tähden skill moves ja 4 tähden weak foot, niin todella hyvästä keskikenttä pelaajasta on kyse. Nää saattaa tulla monille vähän yllätyksenä, nimittäin Quintero ja sitten Herrera. Meidän takana kerron vähän Quinterosta, eli Quintero, non-rare, kolumbialainen keskikenttäpelaaja. No statsit ei ole mitään kovin ihmeellistä, mutta tuo 84 dribbling ja sitten tuo 4 tähden skill moves. Se tekee tästä pelaajasta kyllä aivan älyttömän hyvän niin semmosen hyökkäävän ja niinku palloa kuljettavan keskikenttäpelaajan. Siis hänellä nyt ei tuo niinku vetäminen ei ole mitenkään kovin kummallinen ja siis tuo 44 physical, eli niinku on aika heikko ja niinku stamina tulee yleensä olemaan aika loppu niinku pelin jälkeen. Mutta muuten minä kyllä sanoisin, että tämä on erittäin hyvä pelaaja niinku siis non-rareiksi ja suosittelen, että niinku minä en ihan tasan tarkkaan tiedä, mikä hän on niinku tuossa FIFA 16, että mikä hänen arvo niinku sitten siinä, eli tuo overall rating on sitten
FIFA 16. Mut suosittelen kyllä ehdottomasti antamaan ainakin tälle jätkelle kokeilun, jos niinku haluatte semmoisen halvan pelaajan ehtiä teidän joukkueeseenne. Ja sitten onkin vuorossa Hector Herrera. Tää tuli mulle aikamoisena yllätyksen. Me sain tän niinku paketista tuossa 18. päivä tammikuuta vuonna 2015. Elikkä tänä vuonna tietenkin loogisesti. Mutta siis pitää kyllä sanoa, että niinku todella hyvä niinku silleen, mitenkä se pitäisi niinku sanoa, sille monipuolinen pelaaja. 74 pace, 76 dribbling, 68 shooting, 70 defending, 77 passing ja 79 physical. Ja siis, jos tän jätkän pelaa niinku tässä muodostelmassa 4-3-2-1 tässä keskusroolissa, hän on siinä aivan loistava, koska siis kun tuosta vielä näkee, hän on 6 foot, eli niinku semmonen 182 senttiä pitkä, niin minä voisin sanoa, että tää on vähän ehkä niinku köyhän miehen Paul Pogba, tai sit joku Mohamed Sissoko voisi olla yksi kanssa. Mitähän niitä olisi vielä jotain semmosia pitkiä keskikenttäpelaajia. No ehkä Luis Gustavo. Luis Gustavo ja sitten tuo Felipe Melo ehkä niinku yltää silleen samaan kastiin, mutta Hector Herrera on niinku pakko niinku informversio, pakko myöntää, erittäin hyvä ja monipuolinen keskikenttäpelaaja. Sitten mennään tänne hyökkäyskärkeen ja täällä on niinku aika kovia nimiä. Täällä on muun muassa Pedro vielä Barcelonassa ja sitten Suarez ja sitten myöskin on vielä pinkki Quaresma. Ja me nyt aloitan Pedrosta. Pedro niinku, mie en oo nähnyt kovin monen ihmisen tätä käyttävän. Se ei oo mikään maailman nopein, 84 pace, 84 dribbling. Ja, mutta minun pitäisi sanoa, että tää on niinku kuitenkin ihan älyttömän hyvä niinku semmonen, jos osaa pelata kärsivällisesti, niin tällä jätkellä pääsee erittäin pitkälle. Sitten kun on siinä vielä 4-tähden skill moves ja 5-tähden weak foot, aivan loistavaa niinku siis omasta mielestäni niinku tuo vasen, niinku, mitenköhän tuon pitäisi sanoa, vasen hyökkäjä. Sitten pinkki Quaresma, 88 pace, 92 dribbling, 86 shooting ja 88 passing. Sitten siihen vielä 4-tähden weak foot ja 5-tähden skill moves. Aivan uskomaton pelaaja. Ja siis tämän jätkän kaukolaukauksia kannattaa koittaa, koska tällä on mie en tiedä, niitä ei varmaan tässä ei näe. Joo, niitä ei tässä ei näe, mutta tällä jätkellä on muistaakseni treittinä, eli niin kuin saa erikoisuuksina, on long shot taker ja outside of the foot shot. Eli se pystyy laittamaan niin kuin semmosia aivan uskomattomia kaukolaukauksia, jossa on tuo ulkosyrjäkierre, niin todella moni niistä on mennyt maaleihin. Vaikka tällä ei kuitenkaan noita maaleja sille hirveästi ole, niin mie ehkä niinku sanoisin, että suuri osa johtuu siitä, että koska mie en ymmärrä miksi, mutta siis boksin sisällä tän jätkän viimeistely on vähän heikkoa aika lailla. Mutta kaukolaukauksia kannattaa kyllä ehdottomasti tällä hetkellä koittaa. Mutta sit on herra Luis Suarez. 15 ottelua, 18 maalia, 83 pace, 88 dribbling, 87 shooting, 79 passing ja 79 physical. Todella monipuolinen hyökkäjä, koska tää pystyy niinku myöskin erittäin hyvän niin kuin kaukalaukasta ja viimeistelyiden lisäksi hän pystyy myöskin syöttämään tuota palloa aivan loistavasti. Sitten 5'11 ja skill movesena on tietenkin 4 tähteä ja 4 tähden weak foot. Sanoisin, että paras hyökkäjä koko pelissä. Ibrahimovicia en ole päässyt kokeilemaan, enkä Messiä, enkä Ronaldoa, enkä Robbenia. Mutta pitää sanoa, että Suarez on kyllä niin kuin paras hyökkäjä, niin kuin paras keskushyökkäjä, mitä olen kokeillut FIFA 15 aikana. Aivan siis, tää jätkä pystyy viimeistelemään ihan minkä tahansa tilaisuuden, minkä se vaan saapi boksin sisällä. Mutta tässäpä oli nyt selityksen näistä pelaajista. Nyt mennään vähän katsomaan videokuvaa, että miten tämä joukkue suoriutuu erilaisista peleistä. Ja minä sitten kerron vähän niin kuin myöskin, että niin kuin mitä semmoisia erikoisuuksia tällä joukkueella on. Joten eiköhän mennä katsomaan vähän niitä klippejä. Eli kuten minä jo tuossa aikaisemmin sanoin, niin nyt voidaan niin kuin vaikka aloittaa ihan taas tuolta maalivahdista. Maalivahtina Handanovic, aivan loistava. Mutta puolustuslinjassa kannattaa tehdä sillä tavalla, että minulla on nyt nämä instruktionit on tässä ihan tässä vieressä. Mie voin täältä nopsaan kahtoa. Elikkä jos aiotte käyttää tätä joukkuetta, puolustuslinjalle ehdottomasti antakaa ohjeet stay back while attacking aivan joka ikiselle pelaajalle. Koska minulla on ainakin erittäin tärkeää, että tuo puolustuslinja pysyy silleen takanapäin. Välillä ne voi lähteä hyökkäämään, mutta tärkeintä on kuitenkin se, että ne pysyis niinku siellä takanapäin suurimman osan ajasta. Ja sitten, mitäköhän muuta tässä voisi niinku silleen oikeastaan sanoa? No, eipä siinä oikeastaan siis niinku erittäin hyvä puolustuslinja niinku ihan vaan silleen yksinkertaisesti. Elikkäs, niin, ei sinne varmaan oikeastaan niinku voi silleen muuta sanoa. Chiellini ja Bonucci, aivan loistavia tommosia puolustuspelaajia. Ja sitten varsinkin myöskin Danilo ja sitten Alba. Mut sitten keskikentästä Iniesta ja Quintero on minun mielestä niitä pelaajia, joille kannattaa se pallo syöttää, jos sä haluat sitten saada niinku siitä semmoisia kunnollisia tilanteita aikaan. Elikkäs ne osaa tehdä sitten niitä viimeisiä ja niinku niitä aivan
niin kuin uskomattomia syöttöjä niille muille pelaajille, jotka voi sitten mennä viimeistelemään niitä tilanteita. Ja niitä kannattaa käyttää erityisesti sillä tavalla. Hector Herreraa kannattaa käyttää sillä tavalla, että hän on siinä keskikentällä, ja hän ei siitä niinku oikeastaan, hän tekee vähän työtä molempiin suuntiin. Voi tehdä ehkä enemmän työtä puolustuslinjassa, koska niinku hänen tuo niinku puolustaminen oli kuitenkin niinku aika yllättävän hyvä. Niinku useimmat seisovista taklauksista ja liukutaklauksista meni kuitenkin ihan perille, joten suosittelen kyllä ehdottomasti käyttämään Hector Herreraa, koska kuten jo sanoin, hän on vähän semmonen köyhän miehen Paul Pogba. Sitten, hyökkäys kolmikko. Pedrosta nyt sen verran, että jos aiotte Pedroa käyttää, olkaa kärsivällisiä. Pedrolla ei kannata mitään semmoista sprinttinappipohjassa juoksua yrittää mennä sinne linjan taakse, koska ne ei tule niinku useimmiten onnistumaan, koska siellä on juurikin näitä nopeita pakkeja useimmiten vastassa, kuten Abate, Walker, mitähänköhän muita näitä olisi. Deke Meyer on yksi tietenkin Piszczek, joten siinä ei ehkä kannata semmoista tehdä, vaan niinku yrittää kärsivällisesti kuljettaa sitä palloa, ja sitten kun tulee se tilanne, niin antaa sen lopullisen syötön joko Suarekselle tai Quaresmalle, tai sitten jos jotkut keskikenttäpelaajista on lähtenyt hyökkäämään, niin Iniestalle tai Quinterolle. Sitten Quaresma, kuten jo tuossa aiemmin sanoin, kokeilkaa hänen kaukolaukauksiaan, ja varsinkin ulkosyrjällä, koska 9 kertaa 10 ne kyllä menee maaliin, ja olen saanut niinku useita maaleja, no siis niinku niistä vähän sitä maalista, mitä hänellä kuitenkin oli, niin suuri osa niistä on tullut jostakin semmoisen 30 metrin, 40 metrin päästä ulkosyrjäkierteellä. Koska siis ne kaukolaukaukset on muistaakseni sillä on joku 99 curve ja 99 long shots, ja saatto olla ehkä jotain niinku reilu 88 shot power, jos nyt en aivan väärässä ole. Sitten Luis Suarez, siis ehdottomasti pelin paras keskushyökkäjä. Suosittelen niinku, jos teillä vaan rahat riittää, ostakaa hänet ja laittakaa hänet tämmöisen joukkueeseen. Tuo voitte ihan vaan laittaa Pedron siihen vierelle ja se saa jo sille täydet kemiat. Mutta siis Suareksella kannattaa olla myöskin kärsivällinen, koska 83 pace ei ole kuitenkaan mitään semmoista niinku päätä huimaavaa tai niinku, miten päätä huimaavaa, mieltä huimaavaa, en nyt tiedä, mutta siis sanotaanko näin, että hän ei ole mikään Victor Ibarbo tai sitten joku muu näistä ei ole Loic Remy tai muuta sitten näitä nopeita lakaset, mutta siis tän jätkän viimeistely on se, mikä tekee tästä niinku ehdottomasti pelin parhaamman hyökkäyksen. Siis niinku lähes joka ikinen tilanne, mikä mulla oli vaan boksin sisällä, mie sain tehtyä siitä maalin. Ja sitten myöskin kaukolaukaukset. Yksi finesse-vetoa, tulette näkemään tässä jossakin vaiheessa. Luis Suarez vaan saa sen pallon sinne boksin ulkopuolella, ja se vaan vetää sen sitä kauniisti finessellä maaliin. Aivan siis, aivan upea pelaaja. Sit jos osaatte vielä käyttää noita neljäntäinen skillmuusseja, ja hänen niinku voimaansa, eli hän ei ole mikään heikko pelaaja myöskään, niin sitten voin sanoa, että tulette kyllä tekemään aika paljon maaleja. Mutta mitkä olivat sitten omasta mielestäni tämän joukkueen 3 parhaita pelaajaa? Aloitetaan vaikka siellä 3. Elikkä siellä 3 minulla on Hector Herrera. Kuten jo tuossa äsken mainihin, halvan miehen Paul Pogba. Siis todella monipuolinen pelaaja ja pystyy todella moneen eri asiaan puolustamaan, hyökkäämään. Ei ole mikään maailman hitain tyyppi ja erittäin hyviä liukuvia ja seisovia taklauksia, joten suosittelen kyllä ostamaan hänet, jos vaan saatte kerättyä tarpeeksi rahaa ja jos häntä vaan vielä marketilla on. Sitten siellä 2, Team of the Season Chiellini. Kuten jo siis sanoin, hänestä on erittäin hankalaa päästä läpi, koska siis se on vaan niin voimakas, sit se tuntuu, että se on aina oikeassa paikassa, niin kuin missä sen pitääkin olla, ja sen seisovat ja liukuvat taklaukset ovat aivan niin kuin eri maailmasta, ja hän on myöskin niinku yllättävän hyvä myöskin niinku puskutilanteissa, eli kulmapotkutilanteissa olen saanut hänelläkin tehtyä muutaman kerran maalin. Ja voisin jopa ehkä niinku sanoa, että sen takia niinku hän on myöskin sillä aika monipuolinen puolustaja, koska niinku pystyy tekemään maaleja, pystyy puolustamaan ja pystyy tekemään niitä molempia todella niinku hyvin. Ja sitten siellä 1, joukkueen paras pelaaja, te varmaan jo ehkä arvattekin, mutta se on kuitenkin Luis Suarez. Kuten jo olen monta kertaa sanonut, ehdottomasti omasta mielestäni pelin paras keskushyökkäjä. Viimeistelee niin kuin suurin piirtein minkä tahansa tilaisuuden boksin sisältä. Ja kuten jo tuossa sanoin, jos osaatte käyttää häntä silleen kärsivällisesti ja oikealla tavalla, te tuutte saamaan kyllä sillä paljon maaleja aikaan. Joten jos teillä vaan rahaa on, niin suosittelen kyllä ehdottomasti ostamaan hänet marketilta ja antamaan pikkukokeilun. Koska sitä kautta hän töikin saatte selville, että minkä takia me pidän hänestä niin paljon. Mutta tässä oli nyt sitten tämän kertan jakso näistä top 5 joukkueista. Sitten seuraavalla kerralla onkin sitten vuorossa siellä 3 oleva joukkue. Ja sitä sitten niin odotellaan taas sitten vähän, että kunnes me saan kerättyä just tästä kuvamateriaalia, että miten me on pärjännyt heillä tuolla peleissä. Mutta tässä oli kuitenkin nyt tämän kertainen video. Jos olette tykänneet, voitte panna sitä tykkään nappia. Jos olette oikein paljon tykänneet, voitte sitä suosikkeihin. Ne kaikki on täysin vapaaehtoista. Mutta niin, minä olen Mr. Jallu ja mennään sitten seuraavalla kerralla jonkin toisen videon parissa, joten se on minun puolesta heipä hei!
get what you give out, Mr. Lowry. We got a shooter! Take cover! Shots fired! Shots fired!